minä käyn sosiaalisen median kursseilla elokuva elokuvaa tekemässä. Se on hienoa työtä. Siitä saa omia ajatuksia tuoda julki ja esitellä eteenpäin. Oma työkuva näkyy niissä filmiteoissa ja tuoda eteenpäin niitä asioita. Sitten mä asun tuossa Apollo-asuntolassa Ruosniemessä. Se on kiva paikka asua. Käyn kävelemässä töiden jälkeen tunnin tai kaksi. Mä kävelen pihalla. Siinä tulee hyvä olo. Mä puhuisin semmoisesta asiasta kuin tasa-arvo. Semmoista niin kuin kaikilla olisi semmoinen yhtä paljon. Sen takia, kun haluaisin niin kuin tuoda oma käsityksen, kyllä kehitysvammainen ihminen on arvokas niin kuin päästä eteenpäin, niin kuin näyttää, että kyllä minä osataan niin kuin jääkääkös tehdä maaliin. Se on ihan sama.